30 vlogia putkeen? Kyllä. Päivä 11. Arvatkaa mitä. Catfishin keikka on peruttu sairastapahtumaan. Niin tietysti. Ei oo totta. Ei, mä en kestä. Voi ei. Mitä hyvä, että me poljettiin sitten tänne kattomasta. No ei, kyllä me keksitään jotain muuta kivaa. Edes kun sä pääsit sit joku toinen päivä esiintyneiden kanssa. Aamupalaa! Just on niin hieno paikka, Lotta. Ihan mahtavaa, niin tultiin tänne. Onneksi mä pakotin pojat tänne. Mitä? Mikä maku sun? Mä otin mango. Ei, mä otin puolukapasitus. Mitä? Herranjumala. Aamukiukuntaa. Joo, me vaellettiin koko Helsingin läpi sun takia. Tää oli myös siis synttärivaali. Ei oo. Hyvä syntymäpäivä. Tää on multa ihan yllätys synttärit sulle. Jee, hyvä syntymäpäivä. Kato nyt, sulla on toi kruunukin tossa sun päässä. Ei ole, tää ei oo mun synttärit. Sä oot miettinyt lapsia ja adoptioita, niin sä oot adoptoinut meidät kaikki. No, se käy. Aika hyvä diili. Kolme, ei taas. Se ois vähän auto. Se on vähän auto. Olisiko siinä hyvä kontentti? Mennään vähän adoptiolaput meistä teille. Meidän mutsi on s**tukin. Joo, äiti olis katsottu. Eli pitäis maalata semmonen alaston plotteri, että onko se hauskaa? On. Vitsi, jos me oltaisiin maalata. Oli vaan. Mennäänkö tonne Louis Vuittonin kauppaa pyörimään ja ostaa vaan paperikassit? Ei. Tää? Ei. Mä näytetään niin pummeilta. Onkin on naama varmaan turvallinen näitä ihan krapulaisuutta. Shopping. Hei, kato. Tällaiset meille. No ne on hienot. Ja toi. Miksi kaikista pitää lukea toi positive state of mind, kun en mä nyt voi sen. Oltiin triplassa shoppailee ja syömässä maailman parhaat sushit Hanko sushissa. Me mennään Nikitan luo kuvaamaan vähän video Nikitalle. Moi! Nyt tulee semmosia vitsejä, että ei oo ennen kuultu. Lähtyski! Tämä määrittää voittajan. Ja ketä on lähtyski kuningas tai kuningatar? Löytyisikö teiltä ryhmä hauta 5-7 pohjaajalle lapsille? Myy kysyy, ootko tuo hautaus maata katsellut? Koko video löytyy Nikitan YouTube-kanavalta Nikitan YouTube-kanava. Ja tässä näette esimerkin huonosta käytöksestä, nimittäin Juuso maistoi sushia ekaa kertaa. Ja hän ei pitänyt. Älä viitti. Anna vaan maista kanssa. Listoiksi tulee paha. Tää tuttiin mielenvanhaa. Noniin. Juus! Ei voi yksi ihmisiä. Pojat sisään. Joo, mä tulen. Päästiin kotiin vihdoin. Tervetuloa Guenaan nurkkaukseen. Mä kysyin teiltä Instassa kysymyksiä, mitä te voitte esittää meille. Ja nyt me vastaillaan muutamaan niistä. Ensimmäinen kysymys. Jos sulla olisi taikasauva. Mulla on. Ja sä saisit tehdä sillä mitä vaan, niin mitä sä tekisit? Tai pystyisit tekemään sen avulla mitä vaan? Taikoisin pois sun huolet ja murheet. Mäkin. Näin. Ja nälkäkiukun. Ei mulla ole semmoista. Ei mulla ole semmoista. Tämmösen, että kaikilla olisi asiat hyvin. Pimpeli niin. Paperi pum. No toi on se perus, mitä varmaan kaikki on. Vähän tosi. Niin. No jos ei oteta tätä maailman rauhaa ja kaikille ruokaa ja vettä, jos ne olisi jo hoidettu, niin jotain sulle itselle, mitä sä taikoisit?
Okei, mä tekisin itestä niin paljon rohkeamman. Mä ottaisin mun pelot pois. Jättäisin jonkun peruskuolema silleen, että mä en nyt hyppää mistään kalliolta, mutta mä ottaisin hämähäkki, kauhuelokuva, korkeat paikat. Puiskaisin, että tee mulle mun mielestä täydellinen elämä. Sitten mä huitasin sitä ja sitten mä ajattelin sen jälkeen pois. Sitten mikään ei muutu. Niin. Wow. Kummassa kaupungissa on kivempaa, Helsingissä vai Turussa? Turussa on kivempaa. Turussa, mäkin sanon. Helsinki on vähän kylmä. Siellä on hyvät business-mahdollisuudet, mutta... Kyllä mä tykkäsin Helsingissä asua hetken aikaa. Mä tykkään, että siellä on ihan erilainen meininki. Turku on tosi pieni siihen verrattuna. Tai semmonen On, ihan tuppukylähän täällä. Niin, tuppukylä. Mut sit kun kaikki kaverit ja perhe ja kaikki on täällä Turussa, niin kyllä Turussa on kivempaa. On täällä. Stadissa on semmosia niinku... Siellä on välillä vähän ahdistavaa olla. Tietyissä paikoissa ja tilanteissa. Siellä on niin paljon porukkaa, että siellä vähän tulee semmonen... Tulee välillä vähän semmonen hulluus esiin isommin Helsingissä ihmisissä. Jos tiedätte, mitä tarkoitan. Okei, kuinka kauan sulla yleensä kestää tehdä ja editoida joku video? Vastataan molemmat, vaikka en tiedä, keneltä on tarkoitettu. Esimerkiksi yhden My Day-päivän kuvaamisessa kestää yksi päivä. Ja editoimisessa, jos mä jaksaisin koko ajan silleen vaan putkeen täysin tehdä, niin varmaan 2 tuntia maksaa. Riippuu vähän kuinka paljon on materiaalia, mutta about 2 tuntia. Jos tekee jonkun pidemmän videon, tietty joku maiviikki, niin siinä kestää vähän niin kuin kauemmin kuvaa ja editoida ja näin. Mut sit mä tarviin semmosia luovia taukoja, koska mä en jaksa putkea editoida ihan kauheasti. Mitäs sulla? Mä vaihtelen. Ennen mä olin paljon hitaampi. Mun meni sillai ehkä 8 tuntia per vlogi. Nykyään mun menee ehkä vlogi 4 tuntia, ehkä puolittunut se aika. Mut sit joku vähän monimutkaisempi video, vaikka niinku suomalainen piilohippa, sitä mä editoin mun mielestä 8 päivää niin kuin non-stoppina. Siinä tuli tunteja varmaan kyllä yli 100. Se on kyllä ihan sairasta. Siinä on niin monta kameraa ja on paljon sitä materiaalia. Ja... Et sit kun haluaa tehdä semmosen oikein niinku... Vimpan päällä. Niin, vimpan päällä pitkä video, niin se vaatii virusti aikaa. Kuinka usein pitää ottaa taukoa toisesta? Esusta vai? Niin. Ja sä et tuskalla varmaan. Ei muuta semmoista fiilistä, koska et tarvitse lähteä pois välttämättä. Ei musta. Mut kyllä, on kyllä tullut. Sit aina välillä joku... Niin hengataan kuitenkin niin paljon, kun tehdään duunia yhdessä ja elätään yhdessä. Niin kun välillä tulee lähdetty jonnekin pidemmän reissuille, niin se on tosi fresh. Se on ihan virkistävää kyllä oikeesti. En mä tiedä, kyllä mä tykkään olla yksin välillä. Esimerkiksi just yksi päivä, kun mulla oli kokonaan kämppä tyhjä ja kaikki te olitte jossain niin yötä oikein, niin mä olisin, että oh my god, ihana olla vähän aika yksin. Mutta ei mulla kyllä silleen ikinä tuu siinä vaiheessa, kun mä hengaan sunkaan, että nyt taukoa. Kaikki aina kysyy näitä. Koska menette kihloihin? Koska hankitte lapsia? Ei me mennä ja ei me tiedä. Sanotaan näin, että multa on ihan turha kysyä, koska mä en halua kosi danskuun. No, niin. Mitäs mä sanoisin noin? No kun mä haluan, että mua kositaan joskus sitä. Mitäs mä haluan, että mua kositaan? No sit sä kerrot ja sit mä voin kosissa. Sit mä voin tehdä poikkeus. En mä tiedä, mä en ainakaan mitään kirkkoheitä ikinä halua. Jos mä menisin naimisiin, niin mä haluaisin, että sä kosisit mua. Ja se olisi jo niinku riittävä. Mun mielestä me voitais vaan jäädä kihloihin ikinä. Tai siis niinku siksi. No eihän siis kihlat oikeesti tarkoita mitään. No se on vaan lupaus siitä periaatteessa, että sä menet naimisiin. Mut mun mielestä me voitais jäädä siihen. Tai sit jos me mennään joskus naimisiin, niin me mennään... Mitä? En tiedä, toisaalta kyllä mä ajattelin silleen, että mä haluaisin kokea niinku tosi paljon kaikkea. Niin sit jos mä en mene naimisiin, niin jääks mä sit jotenkin niinku jostain paitsi. Et periaatteessa mä haluaisin pitää semmoset häät, että me ollaan oikeesti ulkomailla, rannalla, ihan vaan meidän kaverit ja tyyli vanhemmat. Mm. Ja sitten Otto olisi pappi ja me oltaisiin rannalla ja sitten olisi vaan semmoset kivat bileet sen jälkeen. Ei kirkkoa, ei siis, oikeita pappeja. Mä oon ollut kuvaajana häissä. Mä tiedän, että suurin osa niistä häistä, missä mä oon ollut kuvaajana, niin se nainen. Eli morsian, ne ei ole näyttänyt yhtään niistä häistä. Se on niinku se ultimaattinen antikliimaksi, kun sä oot koko elämässä haaveillut jostain. Sitten se päivä tulee ja sä vaan stressaat ja sulla on mennä palaa kaikki rahat ja mikään ei ole hyvin. Se on niinku kaikkien unelmien murska. Tai sit sä ei, mutta kyllä mä ymmärrän senkin, että se on jonkun unelma. Siis se on tosi monenkin ihmisen unelma. No, ei kaikki saa tehdä mitä haluaa, mutta mulla ei ole mitään intressiä. Se pointti on se. Mä luulen, että luulee haluavansa sitä. Sitten kun on siellä paikan, vaan ne tajuvat, että ei hitto, mä en halunnutkaan. Mutta nyt kun manasin kaiken, niin mä sanon vaan näin, että keskittykää nauttimiseen. Ei siihen, että kaikki on täydellistä, koska mikään ei ole koskaan täydellistä. Mut kyllä mä silti voisin mennä sun kanssa. Sama.
Mutta toisaalta me voitais mennä myös jossain vegasissa vaan silleen. Extempore. Se olisi virallista. Niin. No ei se nyt ole mikään paha juttu, jos me oltais virallista mennä mun mielestä. Hän vaan haluu valtioon meidän väliin. Se on kolmas pyörä valtio siis. Oh my god. Ja, mut lapsia mä haluan kyllä joskus, mutta ei vielä. Kunnes. Onko Danielikin ärsyttävää? Ei. Eikä Lottakaan. Mm. Faija. Niin, teidän iskä kysyy, milloin tuutte tässä käymään? Pian. Ootko neitsyt? Mä oon leijona. Mikä sä oot, rapu? Okei, minkä tatuoinnin otat seuraavaksi? Onko sulla tiedossa? Mä mietin semmoista koko vartalokatuointia. Mulla ei oo kyllä tällä hetkellä mitään semmoista. Ainut minkä mä haluaisin, niin mäkin haluaisin ehkä sen, kun sulla on jalassa se Ranskun logo. Mutta onko se liikaa? Että jos mä otan tatuoinnin, joka on vähän niinku sun merch. Onko se sit vähän niinku se, että saattaisit sun tyttöystävän kanssa joku yhteistatuoinnin? Meneekö se niinku samaan kategoriaan, jos mä otan Danielin vlogit logo tatuoinnin? Kyllä se on mun kaveritatuointi. Okei. Okay. Friendzonasitko mutta... Ei, mutta siis no siis... Niin, sitä mä ajattelinkin. Friends with benefits, long term. Voidaan kuvaa sellainen video, että laitetaan erilaisia tatskavaihtoehtoja ja sitten Kepa saa päättää, minkä tatska me otetaan. Milloin 100/1000 euroa haaste pian? Kommentoi tuohon alle lisää kysymyksiä, niin älä heilua sitä. Niin voidaan vastailla lisää kysymyksiä. Kysykää jotain hyviä, missä tanssi, kun joutuu oikeasti pohtimaan ja kertoa, kuinka paljon tykkää musta. No niin, oikein moi. Tähän loppuun tietty vielä kiitokset, jos katsoit videon. Oltiin aika poikki ton päivän jälkeen, joten jäi tää loppuosuuskin kuvaamatta. Reissu oli raskas, mutta hauska. Ja yli kolmasosa jo ohi tästä vlogiputkesta. Toivottavasti olette tykännyt. Jos te olette tykännyt, niin kertokaa ihmeessä. Ei muuta kuin huomenna nähdään taas. Moi! Moi! Joo.